No niin, se olisi aamua vielä. Aamua oikein tätä kunnolla maanantaita ja... Ai hitto, mä oon unohtanut. Mulla on oikein hermot. Mulla on tänään paukkunut hermot niin uskomattomasti. Uskomattomasti. Unohdin tämänkin kameran laittaa lataukseen. Tässä on yksi tolppa enää. Mun piti laittaa tääkin latautuu. Enää en kerkiä. Tai kerkiänkö mä sitä ehkä latautuu kestää aika saatanasti, kun mä lataan tämän kameran. Unohdin laittaa latautuu yöksi tämän kameran. Piti latata tätä tänään jo. Sen mä unohdin. Sitten mä tossa vetäsin ton naamariin ton kasvislättypizzan ja söin samalla sitten tällaista. Tällästä söin samalla sitten tämmöstä chili pekoni pataatti salaattia vetäsin naamariin. Niin enköhän minä sitten viimeisellä hetkellä niin kun sotke sitä ruokaa mun paidalleni niin sehän on se, että oikein paitaa jäi jälki oikein kunnolla näyttävästi. Ja sitten mä ajattelin, että mä laitan sen pesuun, sen paidan. Se lähti heti vaihtoon. Se oli puhdas, mutta se ei ollut kauaa puhdas. Se oli, sanotaan, että se olisi ollut, olisiko ollut 15 minuuttia aika puhdas paita päällä, kun mä sotken niin saatanasti. Se jäi näyttävä jälki. Sitten mä katsoin kelloa tuossa kohta 15 minuuttia sitten, että kohta tuossa 15 minuuttia sitten katoin kelloa, että mä kerkiäisin pistää pyykit päälle. Mä laskin, että jos on, kun kello oli varttia vaille 9, niin se olisi varttia, sanotaan, että varttia vaille 11 olisi kello, kun pyykit olisi valmiita ja mä kerkiäisin laittaa pyykit kuivumaan ja sitten lähtee liikenteeseen. Mä katselin, että mä kerkiän peseen tunti 32 minuuttia pyykkiä ennen kuin mä lähden liikenteeseen. Joo. Sitten mä teinkin sen ratkaisun, että mä laitan täällä pyykit tulemaan. Pistin tätä. Täällä pistettiin kone päälle. Mä pistin täällä koneen päälle. Koneet lähti tulemaan. Tunti 27 minuuttia tulee toi pyykit. Noin mä laitan pyykit päälle. Mut sitten mä tajusin, voi, niin unohdin, että voi. Tämä paitakin jäi laittamatta koneen. Se olisi mahtunut vielä koneeseen. Perkele. Sitten mun ajattelin, että voi mones, kun paukkuu hermot tänään, niin uskomattomasti. Näin. Niin. Tossa on näyttävä jälki tohon se perkele tuli, kun syönti on perseestä. Syönti on niin, mun on aina, kun mä yritän syödä, niin mulla on ruokia puhtaalla paina. Heti kun on puhdasta päällä, niin on ruoanjäljet on tossa. Ja mä ajattelin, että mä laitan sen pesuun. Niin. En muistanut pistää koneeseen. Kyllä on välillä hermot mennyt oikein näyttävästi tässä aamulla. Että ensiksi lähtee aamu ihan aamulla. Aamu lähti siitä liikenteessä, että kännykkä vittuilee. Se kuva oli ihan perseellään, kun mä kuvaan videon. Sanotaan, että mä pidän puhelinta kuvatessa. Näin. Se on tässä asennossa, kun mä kuvaan videoa ja se tulee tuolla etukameralla kuvaan videoa näin. Niin sitten videon kuvaan ihan menee mutkille toi. Se menee ihan mutkille toi video, kun mä kuvaan sen näin videon. Ja näytän videoa, kun mä kuvaan etukameralla videoa näin. Enkä mitenkään näin. En pidä puhelinta näin. Vaan näin on puhelin. Ja sitten mä kuvaan videoa. Niin sitten video on ihan mutkillaan. Tää saatanan kännykkä tekee välillä se, että se kääntelee sitä ihan miten sattuu kuvissa. Jos mä otan kuvan näin, ja sitten mä katson kuvaa, se on kuva on näin. Kuva on otettu näin, mutta se silti kuva katsotaan näin. Niin missä se johtuu? Jos mä otan kuvan näin, niin sitten se kuva on näin. Niin mistä se johtuu, että se puhelin tekee näin tällaisia mutkia se puhelin välillä tekee. Minun tekemättä yhtään mitään. Niin tämmönen tapaus. Niin kyllä tässä alkaa jo hermot paukkua. Heti aamusta meni. Ensimmäinen video meni ihan mutkille. Se meni ihan lapaseen mutkille ja... Sitten meni ruokailukin ihan mutkille, kun oli hyvä paita päällä. Mä ajattelin, että mä laitan hyvän paidan päälle, mutta ei, se on ihan 15 minuuttia edes päällä, kun mä... Ei se ollut kauan edes päällä, olisiko ollut vartti. Ei sitäkään, niin se on heti taharat siinä. Sitten mä ajattelin, että mä laitan sen pesuun, niin unohdin sen laittaa pesuun. Mut joo, ei tässä mitään sen kummempaa, niin tämmönen tapaus. Tällä kertaa mä tässä kerkiin tässä justiin vähän noita siirtelen musiikkivideoita tästä toisesta Samsungista Huaweihin. Oh, mihin tää nyt lähtee menemään? Voi että, vähän nää tekee välillä ihan mutkia, kun sä yrität kännykällä tai tabletilla, niin
osoittaa johonkin kohtaan siinä näytöllä, niin se lähtee tekemään ihan omia, vaikka sä et tarkoittanut sitä, että sä meet tonne, menee asetuksiin, sä et mennyt asetuksiin, niin se lähtee silti asetuksiin tai tekee jotain, mitä sä et halunnut tehdä. Se tekee jotain ihan ihmeellistä mutkia toi. Kännykkä tekee välillä ihan mitä sattuu mutkia tossa justiin. Vaikka mitä sä yritit tehdä, niin se tekee jotain ihan ihmeellisiä mutkia. Se vetelee välillä toi kännykkä niin, että lähtee. No niin, katsotaas toimiiko tää nyt sitten. No niin, mutta joo, mä rupeen tästä nyt yrittämään sitten saada tätä hommaa pelittää. Löytyhän se sieltä, joo. No niin, nyt. Nyt lähtee musiikkivideo. Mun on pari musiikkivideoa tässä vanhassa Samsungin tabletissa. Sitten mä otan tähän, mikä mulla on nytten uutena, tää Huawei MediaPad 5T. Mä laitan nyt niitä musiikkivideoita siihen, että mä voin siitäkin katsoa tiettyjä musiikkivideoita. Mitä mulla siinä ei nyt ole, kun siinä on 128 gigan muistikortti. Johan mahtuu! Tässä ei ollut kuin 62 gigan on tässä Samsungissa, mutta muuten mahtuu ihan jees. Mutta joo, ei tässä mitään muuta. Muuten tämä aamu on lähtenyt ihan ok, mutta välillä lähtee ihan lapasesta. Ja sitten hermoton kireellä. Näin. Kyllä se välillä vaan menee sillä, että ihmisen hermot on sellaiset, että ne ei ole semmoiset, että koskaan ei hermot olisi paukkunut. Kuka voi väittää, ettei olisi tähän päivään asti kertaakaan hermot mennyt? Ei kertaakaan. Kaikki menee aina niin putkeen ja ei tule vastoinkäymisiä, ei mene hermot. Niin kuka väittää, että on sellaiset rautahermot, että ne ei mene? Ei, mä en usko, mä voin väittää, 100% voin väittää, että kellään ei ole sellaisia hermoja, että ne ei menis pienistä asioista. Näin, mutta kyllä se vaan on näin, että ihmisellä on niin heikot hermot. Se on vaan ihmisellä luotu sellaiset heikot hermot, että ne paukkuu pienistä asioistakin, mut noin. Menee mutkia noi hermot sitten. Paukkuu vähän kuin verisuonia katkeis. Paukkuu hermot oikein kunnolla, kun homma ei luista niin kuin pitäisi. Mutta ei tässä mitään sen ihmeempää. Niin... Ei hitto. Mä en tiedä kerkiinkö mä pyykkiä sittenkään laittaan. Voi kiasaus. Mä munasin tän homman, kattokaa. Ei mitään hätää, ei sittenkään mitään hätää. Mä nyt sekoilen täällä ihan kun saatanan seinäkello, kun mä rupesin miettimään, mitä hittoa mä täällä sekoilen. Että kerkisinkö mä pyykit laittaa, eikö mä kerkään, kun se oli 8:15, mitä mä kattoin kelloa perkulle. Täällä on itsekin sekaisin kuin seinäkello tässä nyt. Tässä, että mietitään, että kerkiinkö mä pyykkiä laittaa, eikö mä kerkiä pyykkiä laittaa perkulle. Mutta ei tässä mitään näihin kuvia tunnelmiin. Tämmönen tapaus tällä kertaa. Ei nyt hyvin, ei luista tämä päivä. Tämä päivä pitää saada äkkiä pulkkaan, että päästään tästä. Tämä päivä muuten menee ihan mutkille, tämä päivä, jos ei tästä selvitä, kun kamera on jäänyt lataamatta. Törttöilin sillä, että paita meni vaihtoon ja pyykitkin ehkä just kerkiin lataan pyykit ja tällästä, niin tämmönen tapaus tällä kertaa. Ei hyvin mene tänään, mutta menkööt näihin kuvia tunnelmiin. Menee ihan poskelleen näihin kuvia tunnelmiin.